Saunalahti on viihtyisä ja merellinen asuinalue Espoon länsiosassa, jossa yhdistyvät rauhallinen tunnelma, hyvät palvelut ja upeat ulkoilumahdollisuudet. Alueella toimii monipuolinen S-Market, useita kampaamoja sekä hyviä pizzerioita arjen piristykseksi. Lapsiperheille Saunalahti tarjoaa turvallisen ympäristön, jossa on hyvä kasvaa. Alueen nykyaikainen koulu palvelee sekä varhaiskasvatusta että perusopetusta ja lähistöltä löytyy myös päiväkoteja ja leikkipuistoja. Luonto ja meri ovat vahvasti läsnä. Kauniit ulkoilureitit seurailevat rantaviivaa ja ne houkuttelevat liikkumaan kävellen tai pyörällä vuoden ympäri. Kesäisin Kalviikin uimaranta tarjoaa täydelliset puitteet auringonottoon ja uimiseen, ja talvisin rohkeimmat voivat pulahtaa avantoon. Myös Surfweekiin on lyhyt matka, ja sieltä löytyy suosittu Surfweek Beach Club, joka on täydellinen kesäpäivän kohde. Kivenlahden metroasema on vain muutama minuutin päässä, joten liikkuminen pääkaupunkiseudulla on helppoa ja nopeaa